Amurin hoiva oma amurai-taistelijat ovat puolellasi. He, jotka palvelevat sydämellä. Joskus jokainen meistä tarvitsee rinnalleen puolesta taistelijan, ratkaisun keksiä ja arjen helpottajan. Sairaus voi yllätä, ikä tuo mukana muutakin kuin vuosia ja onnettomuus pysäyttää arjen kuin salama kirkalta taivaalta. Jos arki on selviytymistä, silloin apu on tarpeen. Me olemme täällä sinua varten. Tampereen Amurista löydät nyt amurai-taistelijat, jotka palvelevat sydämellä. Toisin kuin sotasta veljensä samurai-taistelijat kaukaa Japanista, me amurait taistelemme sydämellä, lempeydellä ja hoivalla. Tämä taistelija on henkilökohtainen ja aina valmis taistelemaan puolestasi arjen kurimpia ajankeuttajia vastaan. Millainen ikinä onkaan tilanteesi, nämä Tampereen Amuri omat samurait eli amurait eivät hätkähtä. He hoitavat tilanteen kuin tilanteen. Tarvittaessa käteen otetaan moppi, rätti, imuri, puhelin tai tietokone. Amurait ovat uskollisia ja sitkeitä. Heistä jokainen on käynyt omat taistelunsa. He puolustavat sinua vaikkapa byrokratian kiemuroissa. He puolustavat ja turvaavat ja tekevät aina kaikensa, että asiat hoituvat. Amurai-taistelijoiden joukkoa johtaa Diana. Bulgariasta 90-luvulla Suomen muuttanut nainen ihastui Suomen alun perin siksi, että Suomessa naisilla on mahdollisuus mihin vaan. Tällä naisesta voi tulla myös arjen samurai, mutta ilman taistelua ei tuntemattoman edessä selvitä, on opittava kieli, opiskeltava ja löydettävä työtä. Kun ihminen tuntee oman sydämensä, hän tietää mitä on tehtävä. Diana on ollut lapsesta lähtien autaja ja ratkaisija. Hän kannustaa ja tuo iloa sinne, missä sitä kipeämmin tarvitaan. Hänen tiiminsä jäsenet omaksuvat Diana-asenteen ja vievät eteenpäin helpomman arjen ilosanomaa. Apua on saatavilla. Tarvitsen vain kysyä. Jokainen, joka osaa ottaa apua vastaan, osaa sitä myös antaa. Meille sinun taistelusi on kutsu, johon vastaamme taidolla. Jokainen amurai-taistelija on täynnä amoria, eli rakkautta palvelemiseen. Amurin hoiva amurai-taistelijoilla aina pilkettä silmäkulmassa ja musiikkia sydämessä. Vähän manserokkia pitää elämässä olla. Minä olen Diana Ahmavuo ja syntyperältä bulgarialainen ja Amurin hoiva perustaja. Ja tämä oli meidän yrityksen ydintarina tehty Annen kanssa yhdessä.